Joo, tässä taas. No, poliitikot aina tekee joitain lakeja, joiden tarkoitus on auttaa kansaa. Sinänsä siinä voi olla hyvä ajatus, mutta sitten kun se lain täytäntöönpano, niin voi tulla vähän ongelmia. Tässä on nyt tullut, tästä hoitajalaista on tullut tämä pieni ongelma. Nyt Michael Jungner, tämä entinen SDP-puoluesihteeri, Helsingin kaupunginvaltuutettu tästä Liike Nytistä antaa niin kuin Twitterissä, että tyrmäyksen tälle hoitajamitoituslaille. Eli se on pahentanut tämän vanhustenhoidon ongelmia. Mähän kerron siitä aiemminkin itsekin, että lain takia, kun hoitajia ei ole tarpeeksi, niin ei ota potilaita niin kuin vastaan hoivakoteihin. Hoivakodeissa on vapaata paikkoja, mutta kun niillä ei ole hoitajia sopivaa määrää, ne jätetään ottamatta sinänsä. Ja tässä on sitten, kumpi on parempi, että ne vanhukset on oikeasti kotona sinänsä, vaan mutta viedään hoitopaikkaan, jossa ei ole tarpeeksi hoitajia, tai ainakin lainmukaisesti sinänsä. Koska jokainen vanhus on vähän erilainen, osa voi olla niin hyväkuntoisia, mutta voi olla, että koti on niin kaukana ja muuten, ettei siellä pärjää sinänsä, niin mitä siinä sitten käy. Eli tämä on niin kuin täys ympyrä kulettu. Kansanedustajat tekee lain, ja sitten huomataan, ettei se toimikaan. Sitten kansanedustajat taas ehdottaa, että puretaan tämä laki ja sitten saadaan se homma taas toimimaan. No luultavasti sekään ei toimi tässä vaiheessa. Jungner itse sanoi, että tämä hoitajamitoitus on aika julma laki, että hoitajien minimimäärä piti määritellä, mutta tässä tuli vaan se, että tuli vaan vanhusten määrän yläraja tuli sitten määriteltyä. Eli nyt jaa sitten vanhukset ilman hoitoa ja kärsii. Ja tämä on tämän hoitajamitoituksen takia. No, tämä on se perustilanne, niin kuin sote-uudistus ja kaikki muukin. Ei ole tarpeeksi rahaa eikä henkilökuntaa, tai saati resursseja. Tätä on vuosikymmeniä rakennettu. Ollaan ajateltu, että kaikki selviää, maksetaan eläkkeet ja muuta vastaavaa. Se on toinen juttu, mitä ei tule tapahtumaan. Mutta tämä on tilanne. Yhteiskunnalle on vuosikymmeniä sanottu, että alkaa hankkiko lapsia tai muita vastaavia. Kaikki huolehditaan sinänsä, eläkää ihan miten haluatte sinänsä. Me maksetaan kyllä, tai järjestetään hoito. Niinhän me luvattiin. Me oikein kirjattiin se lakiikin. Ja no, ei se hyödytä, vaikka se on laissa. Jos sitä ei pysty noudattamaan pelkästään käytännöllisyyden takia. Ja niin, tässä on nyt käynyt sinänsä. Ja luuletko oikeasti vaikka minkälaisia lakeja laitettaisiin kaikille vanhuksille, jos taittava huolta? Ja sitten laitettaisiin mukaan täydellinen laki siihen. Kuka kunnanjohtaja tai vastuuhenkilö haluaa enää siihen asemaan, kun sanoo, mä saan tästä sakot tai mä joudun vankilaan. En minä tätä työtä halua, mä eroan. Se luultavasti itse asiassa tulee varmasti tapahtumaan. Jossain vaiheessa joku sanoi, että en minä pysty tätä tekemään. Niin kuin hoitajatkin eroaa, niin sanoi, että en mä pysty tätä työtä tekemään palan loppuun, mä vähän eroan. Ja luultavasti siinä käy nyt yhä isommat pallit rupeaa tajuamaan, että en mä voi tätä työtä tehdä tällä resursseilla, mitä mulla on tai mitä mulla on annettavaa. Mä vaan poistun sitten kuvasta, en mä jaksa tätä tehdä. Niinhän tässä luultavasti käykin sinänsä. Jokainen voi sitten pohtia, että onko tämä, että saadaan vanhukset johonkin huonoon hoitoon sinänsä, mutta ainakin ne on hoidettavissa. No, kyllä tämä raha ratkaisee se itse asiassa. Mutta ei sillä tavalla kuin kuvittelette. Niin kuin tehtiin siinä niillä asiakkailla, joilla on eläkkeitä, jotka on säästänyt, joilla on varallisuutta, joko lapsien puolesta tai muita, että maksaa sitä hoitajille yksityisessä töissä, että no niin, minä saan tarpeeksi huoltajia ja huoltoja tämän loppuelämäni aikaksi. Ja se on kallista itse asiassa. Eikö hoito hyvässä hoivakodissa muista sen, että 5 tonnia kuussa. Kannattaa alkaa säästää jo tässä vaiheessa. Koska elämän on jotkut sanoo, että se viimeiset 5 kuukautta tai 6 kuukautta, se puoli vuotta on aika kallista. Tai sitten jos on joku tauti oikeasti, joka tekee sun elämästä aika karmeita. Mutta jos ei hoitajia ole, no, ja vanhuksia, jotka on yksinäisiä, joilla ei ole lapsia tai muita syystä, toista, jotka jää sinne taloon, no, kyllä niitä vanhoja ruumiita löydetään aina taloista. Kyllä se luonto hoitaa se asia on tässä meidän kaikkien puolesta. Nätisti se ei sitä kyllä tee missään tapauksessa. Mutta tämä oli sinänsä täysi ympyrä. Kansanedustajat tekee lain, jota sanotaan ratkaiseva ongelma. Sitten huomataan, että se laki luo vain uuden ongelman sinänsä. Sitten se kumotaan sen laki ja jälleen kerran se edellinen ongelma jää sinänsä, joka tuli siitä, että kaikille luvattiin aiemmin, että vuosikymmeniä sitten, että hei, tämä saadaan hoidettua, älkää välittäkö. No, ehkä jos haluatte ottaa itse vähän omaa vastuuta, niin ehkä vaikka kymmenkunta punnerusta sinänsä. Eli sillä saatte ainakin varmistettu sen, että teillä on jonkinlainen peruskunta, että ette joudu niin nopeasti sinne
hoivakotiin sinänsä, niin ehkä saatte jonkinlaisen hyvän elämän tai huolehtia terveydestä sinänsä, koska resursseja yleisellä terveydenhuoltojärjestelmällä nähtävästi ei ole kovin monessa kunnassa tai monella alueella. Joo. Tässä kaikki. Jatko.